Terve. Nythän minä oon tässä keräilemässä näitä koivutukkeja sitten näiltä aukoilta, mitä hakkasin tuossa muutama viikko sitten. Tää on siitä nyt varmaan jo 1,5 kuukautta sitten, niin nyt saa tehdä tätä koivutukkiakin jo silleen niin, että alkaa vissiin kelikin olemaan sen verran viileempi, että ei me enää pilalle nämä puut niin nopeasti. Niin kesällä tahtoo olla se ongelma, että se pilaantuu. Tuo puuko on niin lämmää, niin aha, ei. Tuosta. No niin, nyt tässä olikin ihan iso koivu ensimmäisenä. Siitä tuetaan se tuohon noin. Onhan täällä vähän oksiakin tässä. Joutuu vähän hankuttamaan, että saa nää pois. Sitten otetaan se surullisen kuuluisa pituus taas kohdalle ja tästä ei tule kyllä kun lyhyt. Pitää ottaa tuo pois tuolla. No, meinaan tuo pääterää haukasta tuonne puuhun, niin se tökkii vähän. No tuosta ei enää tuukaan mitään. Jees, tää on vähän tällaista aina näitten kanssa sitten joskus, kun pitää käydä samat savotat kiertelemässä moneen kertaan. Ei oo oikein hyvää bisnestä tämä, mutta toisaalta jos ne pitäisi yrittää kerralla tehdä, niin sit niitä ei voi kesällä hakata ollenkaan. Että siinä on liian paljon pattia ja mutkaa tukkia. Käydään sit kiertelemässä aina moneen kertaan näitä samoja palstoja. Tälläkin työmaalla on näitä kuusetaimia tälleen ryhdyssä. Vähän saanut säästeltyä täällä. Tässä oli ihan jytäkkä mehtä päällä. Ihmettä tuonkin verran vielä jäi noita. No, näinhän nyt siitä. Siitä otetaan. Siitä seuraava. No, nyt se juuttu tuohon. Meni se pituuteen vielä. Siinä on niin jyrkkä mutka, että meinaa jäädä suttaamaan siihen. Sitten se onkin katkittu olattava tuosta, niin no, lähteehän ne oksat sitä välistä pois. Tässä palstalla on havua jokin, niin pitää yrittää nämä risutkin tehdä tuohon vanhoihin kasoihin, jos vaan saa. Niin. Otetaan tää puu täältä ensimmäisenä. Oikein hyvää tukkitavaraa näistä lähe. No, nyt sillä oli tuo risu tuolla mittapyörän välissä justiin. No joo, se oli 5 senttiä taas mennyt pieleen.
Siitä nyt yhden tukikin saa. Siitä on liian paljon kyllä kuivaa oksaa ja on mutkaa ja vaikka mitään. Eikä kyllä paksuuttakaan enää oikein oo. Yritetään ottaa sieltä. Tää kyllä niin piettää, sitä ei tiedä tukkias lähtee eikä sitä lähekkä kun tyvelläkin on tuommoinen pika. Niin siitä tuli uitua pelkästään. Tää on vähän tällaista ajelua täällä näin nyt rinkiä, että taas vaikka tuolta nyt jo. Kohta mennään tuonne toiselle lajille, siellä on vähän isompaa koivua sitten taas. Jonkinlainen tukkikin tulloo. Siinäpä sijoittava oksa. Sehän lähti näppärästi irti tällä kertaa. Siitä sitten vielä tää haara tehdään. Sitä ainakin yksi kuitu tulloo, ei mitä muuta tuukkaa. Joskus tää homma on niin tarkkaa kuin iso palsta, että oot kierrellyt ne pihkapuut pois sieltä niin sitten pitää ruveta heti kiertelemään saman tien uudestaan niitä niin, että käy tekemässä nää koivut sitten pois samalla tein. Jotenkin vähän naurettavaa hommaa, mutta se on sellaista. Vielä vaikka mitään. Tuosta otetaan ensimmäinen tukki ja toinen tukki siitä. Sitten siellä on taas tuommoinen poikaoksa. Vieläkös tästä saadaan helposti. Vähän pakkia, niin saadaan tältä vasemmalta puoltakin nää kääntyä tekemässä samaa tien. Tähän siihen paikkotelle ihan mukavastikin noita kuusen taimia kasvamaan. Pikkasen on laitettava reikäpaikoille istuteltavaa lisää sitten, että mä tiedän, tälläkään Savotalla ei kyllä edes lukenut, että näitä olisi tarvinnut yrittää säästää, mutta mä nyt ajattelin, kun näin paljon näitä on, että voisi niitä yrittää säästää. Tuo ripastaa tänne näin tuosta noin. Eiköhän tästäkään tulee edes yhtään tukkia. Ei sitä tuu, kun se on niin mutkainen, että no, ei se mitään. Noin. Sitten otetaan tää tästä oikealta puolta. Tässäkin on haaraa. Tuossa on joku pieni risukasa, niin tehdään siihen se.
tarvitu enää muuta kuin kuitua loppurungosta, kun saadaan vaan jotenkin päällä pitää. Ja taas tuolta ensimmäisenä tuo piehaara. Joo, sitä tuli niinku 10 000 tilaajaa täyteen ja minä en oo kyllä nyt pystynyt oikein mitään erikoista videoa tekemään, että kun ei oo oikein ideoitakaan sellaiseen, että tuli vähän liian nopeasti täyteen tässä näin, että en kyennyt mitään edes suunnittelemaan. Ei oo edes mitään vanhoja videoita, kun minä oon kaikki poistanut mitään. Mitä minä oon kuvailu, niin joutunut poistamaan niitä yksi tasaiseen, kun ei ole niin paljon kiintolevyjä mulla, että saisin mihinkään niitä säilyttyä. Että mulla on tämänhetkisellä tietokoneella niin on 6 teratavua kiintolevytilaajan. Siellä on joutunut monta kertaa sitäkin tyhjentelemään, että saa sitä materiaalia pois siltä. Ei tietysti jos vähän huonommalla tuolla laadulla ruppeis kuvaamaan, niin sittenhän sitä tietysti riittäisi, mutta vähän harmittaa, kun ei ole niitä vanhoja pätkiä, mitä on ensimmäisenä ladannut. Niistähän olisi saanut jotain kivaa, mutta ei tässä nyt ole kyllä ollut oikein aikaakaan mitä ihmeitä ruveta suunnittelemaan. Pitää tehdä melkein tällaisia vähän yksinkertaisempia videoita. Että suosavottaahan se porukka kyselee, että pitäisi suosavotasta tehdä video, mutta kun ei oikein sellaisia pahoja suosavotoita tehdä kesällä, kun ei tonne maastoon saisi tulla raiteita näihin työmaihin, niin se on vähän pahaa mennä suosavotolle kesällä, jos tulee uria, niin niitä kumminkin yritetään niin sanotusti välttää, että onhan niitä tietysti semmosiakin urakoitsijoita, joita ne ei välitä mitään, vaikka koneet möyrii siellä niin mahoja myöten koko ajan, mutta ei me nyt ihan uhalla tehdä niitä niin, että ainahan se joskus menee sellaisen rypeämiseksi, mutta täytyy yrittää kuvata, jos on sellaisia. Toiseksi se, jos moto alla jo pettää maat, niin silloin sitä ei kyllä kannata edes hakatakaan sitä savottaa, että ajokoneetta se ei kanna enää sitten millään tavalla, että risut pois kormanista. Niissä on vähän se ongelma noissa suosavotoiden kuvaamisessa. No, menenpäs sieltä läpi vai et? Onpas siinä mutkainen puu. Mielestäni tästä saadaan 2 kuitua. Saatiin. Otetaan tää vielä tältä takalta. Siitä lähti se. Yksi 3-metrinen tukki lähti siitä ja sit ei tuu enää mitään. Pitäisköhän tuo ihan sahata tuo pois. Noin. Mutta kyllä hyvä keli tehdä puita sen puoleen, että
Ei paista aurinko silmiin. Mukavan tällainen pilvinen päivä. Eikä vielä ole juurikaan vettäkään hirveästi sadellut, että tällainen on sellainen mukava. Tuo auringon pirulainen on vähän semmonen inhottava asia näissä hommissa, kun paistaa silmiin, niin sitä ei näe mitään sitten oikein. Häikäsee vaan. Välillä tehdään tälle puolelle. Tuossa ei tule enää mitään. Sitten jos sais tän täältä takaa vielä, että tuohon jäisi nuo muutama taimi ehjäksi. Tuosta nostetaan vaikka tuo taime yli ja tästäkään ei kyllä tukki. Ei riitä paksuus. Se on vähän jättänyt liian pieniä tänne, mutta ei se mitään. Se on kuiturunko sitten ja sillä sipuli. Sieltä seuraava. Siellä on joku laho-oksa tuolla syvellä, otetaan se pois. Tuosta saadaan hyvää tukkia. Asti riitti paksuus toiseen tukkiin ja nyt siellä on taas haara sitten. Hienotaanko se terillä pois siitä vai lähteekö se? Joo, se lähti terillä. Noin. Tuosta vielä haarasta tehdään yksi kuitu. Noin ikkaan ja ei muuta kuin kaasu pohjaa seuraavia puita kohiksi. Tuo on laho. Taitaa olla niin lahot tuloksi tästä mitään. Kokeillaan parulta. No. Joo, se on ihan kuivunut jo, että siitä ei kannata yrittää tehdä yhtään mitään. Taas tuosta sitten. Tähän myös saadaan tehtyä sen oksat. Siellä on tommonen laho, otetaan siitä parin metri kuitu. Sittenkään ei taida tulla kuin yksi tukki, kun tulee mutkia niin paljon sen jälkeen, niin siitä vaan sitten loput kuituun. Jääks mittapyörän väliin? No ei tuo haittaa. Ehkä tuossa mitään. Nää tehdään tähän oikealle puolelle. Tästäkään ei kyllä paksuus riitä tukkiin, mutta oho, se katkesi. Siinä ei kyllä taida riittää pituus kuituu, niin se saa ollakin tuolla. Ei jäänyt ihan onneksi kuitukasaan päällekään, niin ei häiritse ajomiestä. No, eiks tässäkään nyt? No, just riittää. Siinä jää mutka tuohon keskelle, niin sen voi tehdä tuki. No, hyvin pomppii taas nää puut vähän miten sattuu. Tämä vielä tästä. Vinklajan pirulainen on jää kooron väliin, mutta joskus se ei haittaisi tuossa mitään. Ei se menis. Se
vähän halaakin tuolta alalajista. No ei oo ainakaan enää. Siitä tehdään. No ja... Käydään pyöräyttämässä tuolta pieni lenkki ja lähdetään menemään tätä aukolla laittaa tuonne takaisin päin. Siellä on puuatomieskin mättämässä puita tuolla kuusikon takana nähtävästi puomin välillä vilikkuu vähän se siellä. Ei häiritä sitä enemmän. Nyt onkin vähän isompia koivuja tässä muutama. Ei näkään nyt mitään jättiläisiä oo, mutta... Tällaisia 1,5 motin varmaan suurin piirtein, ehkä vähän enemmän. Onpas siinäkin on iso mutka kyllä tuossa 3 metrin jälkeen. Sitäkin on otettava 3 metrin tukki ensin ja sitten otettava ihan 2 metrin kuitu. Sitten voidaan jatkaa tukiteolla. No. Se ei ihan saanut läpi asti. Taas oli mutkaa tuossa kohdassa sen verran, että tästä uskoltaisi nyt yhden tukiin tehty. Siinä kyllä kuivia pieniä oksia alkaa olla siinä rajoilla, että on liikaa. Ei väri sattunut siihenkäs. Eikö sillä nyt jotain värisuuttimia eessä vaan? Pellaas tälleen manuaalisesti, eikä siellä. Tuohonkin. Musta siinäkin väri. Se oli 1,4 mottia tuo, että... Tää on varmaan se 1,5 motin puu sitten. Luulisin, että on vähän isompi kuin tuo äsken. Oli sahalla vissiin tiukka paikka, kun me ruvetaan vähän keryämään. Siitä tulee hyvää tukki. Siinä on vähän ehkä pahoja oksia siinä rajoilla, että pitäisi tehdä kuitua, mutta kyllä me nyt siitä tukki tehtiin vielä. Sen verran iso tuo kumminkin oli, että tuosta ei kyllä uskalla enää tukkia tehdä. No ei. Se oli 1,8 mottinen koivu, että kelpo kokoinen puu jo. Tästä mennään sitten. Hyvä tukki. Siinä on niin jyrkkä mutka, että ei viiti tukkia tehdä enää siitä. Eikä siinä olisi ollut paksuuttakaan kyllä tuohon pitempää tukkia. 3 metrisiä kun ei saa tehdä niin paljon kuin haluaa, niin niitä ei voi olla koko ajan pätkimässä. Että tästä lähtee seuraava koivu.
onkin nuo koivut jo rajalla tuossa, kun siinä on nauha. On kyllä vähän huonon näköinen, mutta eihän nyt yksi huonokin sinne välillä. Sahaa raakkirosentit kohilleen. Me voitais tästä tähän samaan kasaan. Oho, sieltä lähti nyt yksi kuusi mukaan. Perää nappas sen sieltä. Siitä juurennista pois ja siitä pitäis myös saada vasemmalta nyt haettua. Siinä on pari vähän tuolla kuusikon seassa, niin ne on otettava tuolta silleen, että yritettävä näitä kuusia taas säästää. Siinä on vähän pehmeitä lahoa, niin otetaan pois sitä ja just on siitä jonkinlainen tukki taas tulloo. Oikein yksinkertainen, kun rajautetaan se tuonne reikään sinne. Nää taitaakin kääntyä tähän samaan kasaan kuin joo, noin. Ei sattunut pärikot kuvin noin hyvin. No, laitetaan. Nyt siellä on kyllä väri. Tää saadaan tästä. Siellä on ollut murhaispesä. Hyvä sahata tuonne murhaispesään, kun siellä on vähän hiekkaa. Taitaa olla tuonut ketju vähän tylsynyt jo. Ja ei, mutta kyllä siitä on lyhyt tehtävä, jos sitä yrittää mitään tukkia tehdä. Loput kuituu. Tässä on tapa tuolta. Sitten kun olisi joku, joka osaisi suomennella nämä videot, niin sais nuo ulkomaalaisetkin katsella, kun on aika paljon ostaa sieltäkin puolta noita kahtoja, vai en tiedä, olisiko tuossa sit yritettävä opetella puhumaan kieliä itse, että kerta kiinnostusta ois. Tietysti voi olla, että suomalaiset ei tykkää, jos minä rupean englantia puhumaan, mutta minunkin englanninkielen taitoni on ihan haitarista, niin vähän hankalaa on alkaa sitäkin mongertaa kyllä. Että
sun hakkaamisesta mitään, kun yrittää miettiä vaan sanoja mitä sanoo. Eihän sitä tiedä. Mitä tässä vielä keksii? Tämäkin mukava, tuossa pari tuntia sitten vasta siirrettiin konetta tälle kuviolle ja nää on vähän ajan päästä valmistaa tää kuvio ja lavettimies lähti siirtelemään toiselle puolelle lääniä paria konetta, niin eikäläinen joutuu varmaan uottaa tässä nyt sitten tunnin pari sitten siirtoa. Lähdetään koivuntekonakki, kun aina sattuu sitten, niin voi kyllä hyvät tienestit unohtaa urakkapalakalla kyllä ihan täysin. Että se on sellaista. Tää koivunteko muutenkin on. No ei tää nyt ihan puolta hitaampaa oo kyllä kuin piihkapuitten, mutta sanotaan, että on varmaan 1/3 ainakin hitaampaa. Niin tietysti se on oikein hyvää laatuista koivua, niin ei ehkä ihan niin paljon silloin, mutta eipä siinä. Eihän se on urakoitsijallekin laskettu taksaa mukaan, niin eipä sitä oikein auta valittaa silloin. Voi hitsi, ketju lenti pois päältä. Tää se tympii aina joskus vähän lähtee tuonne. Ei ota itku markkinoilla. Ketju takas paikalle ja homma jatkuu. Näyttäisi oleva ketju aika terässään vielä, että nyt tää vielä on vaihto. Olikohan tuo nyt sittenkään terässä enää. Tällä vielä puu katkee, mutta kyllä tällä vielä pystyy tekemään. Eihän nyt. Siinä on hito oksanen koevu. Pitäisiköhän tuo tehdä ihan vastasahas, kun on noin tyvekäskin. Kyllä se vähän rupesi sirkuttamaan tuo ketju. Se varmaan lenti rautoihin sitten tuossa, kun se lähti päältä. Sen se tekee monesti, kun se pyörii, niin se pysähtyy vasta sitten noihin lappakotelon rautoihin.
No, mikä se nyt tarttuu? Varmaan käyttävää kohta kyllä vaihtamassa. Nyt on paksu karnasta koivua. Nähdään tälleen ihan rauhallisesti. Niin siitä saadaan yksi tukki, mutta ei saa tuettua sitä, se on tuohon kasaan päälle paraa. Siitä tulee kuitua. Ei tää oo tukkilaatua nähnytkään tää puu enää tää loppuosa. Vieläks tästäkin mukaan ei tästä katketa? No ei. Ei siitä enää tuu mitään. Siellä on tyveissä vikkaa. Tässä koivussa umpilaho näyttäis olevan. No siihen se kaatu kuusen päälle. Lahovan niin paljon, ettei leppo kuituu kattua. Nyt on ehkä vieläkin vähän siinä rajoilla, mutta ei riitä pituus. Ei voi tehdä enää kuitua siitä. Vähän pidempi tuosta. Tuetaan se tästä. No. Tuosta äärimmäisestä ei tuu mitään, niin otetaan tuo alimmainen. Pelkästään. Tälle videolle ei nyt sit tullutkaan tässä nyt mitään ihme niin sanottua viestiä mihinkään suuntaan. No periaatteessa tulihan tässä nyt sitä koivusta sanottua, että tää ei aina kesällä tehdä ja saaks tuo käännettyä tänne pesaan. Kaipa se varmaan jollekin on uutta tietoa sekin, että kesällä ei välttämättä aina tehdä koivuja. Että silleen. Ai jää, mikään mutka, ei siitä tukkia voi tehdä. Tehdään nyt nää pari puuta tästä näin ja sitten tässä varmaan ruppee olemaan taas joku puolen tunnin video paketissa, niin on paha ihmisille jotta kahtomista taas sitten.
katkes. Tuohon laitetaan väriä, kun ei osunut kunnolla, niin nyt on toivottu kiikit tulloo kahta eri väriä tai kahteen pinoon pitää ajaa, niin pitää laittaa väriä kahta erilaista. Toiseen tulee kumpikin väri ja toiseen tulee punainen väri pelkästään. Siinä on haara taas. Puoletaan tuo haara pois kokonaan. Siellä on siellä haaran sisällä, tuolla puun sisällä niin sanotusti sitä tummaa ainetta, niin sitä ei saisi hirveästi mennä tuonne koivukuituun. Millä mennään kattilassa satsipilalle, jos sitä on liikaa siellä. Se värjää ilmeisesti sitä niitten mössövä siellä. Jees. No, siinä oli vähän koivujen tekoa taas tehty, että ei muuta kuin morjesta.